sä... Tonne kun se menee selän puolelle. Harri meni huvilalle. Oikeasti voi tänne, se meni tänne vähän kauemmin. No jäi kato vanha pyörä, vanha salipaita tuli mukaan. Vastuksilla ja sitten kun mennään nauteja tulla sinne. Maapallo on kosmisen moottoritiellä väylällä, joten se täytyy tuhota. Ja se kirja alkaa sitten, kun maapallo räjähtää semmoisen tuskaksi. Aika hyvä. Yksi tyyppi onnistuu pelastumaan. Aika hyvä aloitus. Eikö se aika tyyppi? Tää on se Mikan fiilis. Hyvä. Meillä on video. Tää on hieno kokemus tulla. Matti, mikä on fiilis? Toistaiseksi kaikki hyvin. Mut mä oon, pojat hei. Tuntien vielä ihan alkaa. Pekka. Sitten kun päästään kevään toukokuun lopulla Italiaan, sit mitkä on fiilis? Kyllä. Siinä vaiheessa mä sitten takapuolin. Aikana. Tää on tunti rakennetta enemmän läpi. 45 minuuttia kokonaisuudessa. Tunnin mitta. Lämmittelyä, tyyitä ja sitten jäämittelyt veivät. Pyörä omaan reippaiseen tahtiin. Sellainen tahti, joka tuntuu näin alkuun hyvältä. Matti on sen verran masokisti, jos tuntuu pahalta, niin tuntuu hyvältä. Okei, lähdetään rakentamaan hyvää ajoasentoa. Meidän vatsassa tiivaksi samanaikaisesti alas selkä vatsa pyörittyä. Paina hartiat alas. Hartiat pysyvät parhaiten alhaalla, kun sulla kyynärpäät koko ajan vähän peitleenä. Kädet kapeilta tai leveiltä, kumpi tuntuu itselle mukavammalta ajoasentolta. Tarkista puolet vaatta suoraan eteenpäin, eli samansuuntaisesti se pyörän rouko. Ja jalka pohjaan sen, kun se lähtee kohden. Kantakaa pikkuisen siellä vaatapäin alapuolella. Okei, kaksi kappaletta lämmitellään. Ensimmäinen kokonaan rullaillaan saapumassa, sen jälkeen loivaan noussuun. Sen jälkeen me lähdetään kipuamaan vuorelle. Tunnet jo loivan nousun jalan alla. Joudut painaa, joudut vetää polvista. Pitäisi lisätä vastusta. Yks, kaks. Paina, vedä kädet jatkasta kiinni. Valmiina nouse ylös. Okei, jatka satua tai nouse. Ylhäällä saa. Erisiä rellaksia. Tai polkassa. Ja rauhoita harri. Teillä. Yks, kaks. Jouko satua. Ylhäällä. Pikkusen meinas tulla hiki, aika hauskaa ja aika kovilla sykkeillä mentiin, mutta kerran viikossa tommonenkin on varmaan.